Hedelmä poksu on aika kiva, eiks niin? Joo. Joo. Tää on kyllä niin antiikin aikainen tää oli. No niin on kyllä. Niin he oliks siellä S-kisaakin? Sitäkin. Eiku se oli S? Mikä se oli? En mä huomaa. Muista enää. Toi on ehkä sopiva. Painetaan sää menemään. Kannattiko tässä lukita yhtään mitään lajiin? No joku täytyy ehkä lukita kai. Vai oliko silleen, että tässä ei ollut pakko lukita? Ei kai ole. Ei ollut pakko lukita. Ei. Kato, se kannatti. Tuplataan. No se on apina. Eli joku banaani. No banaani sitten. Se oli apina. Ei siellä sulle, jos olis valinnut sen, niin sitten olis tullut. No olis se voinut tulla. Ei olis. Olis se voinut tulla. Ja siellä on nyt jo heti kookkokset. No niin, hyvä. Ai ai ai. Otetaan voitot talteen. Saanko tässä muuten ääntä enemmän? Kesken perinnön. Joo. Ai. Ei ole ääntä. Ota banaani. Ota. Kato, nyt kannatti ottaa. Joo. Hedelmiä on vähän niinku liikaa tässä. No, eikö se ihan ookin? Syystä. No niin, banaanit. Ai. Tässä ei kyllä pääse kovin usein tuplaamaan. Tuplataan. Nyt se on se apina. Se on ollut se banaani. Joo. Manju. Mä tein kanssa mummo lukitukseen. Noni. No nyt se on sitten se kookos. Se oli. Oikein. Vaihdetaanko peliä kohta? Joo. Mä oon, onneks mä oikein, että onks S-kisa siellä? Kato. Oho. Ui. Ota voitot talteen. Je. Eikö se oli S-pukka? Niin joo, ei sitä S-kisaa oo, kun siellä netissä vaan. Et sä muista? En. Se oli tää tämmönen hassu. Tää on tällä viikkoa. Joo. Panoksella. Leppispanos. Aa, niin tää oli tää. Paljon leppiksiä, mutta kyllä se riittää. Nyt tuli tommonen. Jes. Mä en siis sano, että mä en ikinä nähnyt tommoista keijua. Niin tota keijua, joo. Oi voi, se jäi vähästä kiinni. Ei me olla kyllä nyt vielä mitään voitettu. Omilleen vaan päästy.
Nyt on aika monta leppistä. Ei ihan. Mitäs sitten? Sitten olisi rahaa täällä tietysti. Unelmaloma oli vähän perushedelmäpeli, eikö? No, niin. Me ollaan kyllä tämmöisiä lomailijoita. Siinä on panos. Tää on kyllä ihan hauska peli mun mielestä. Jos pääsis vaikka bonuspeliin. Oi voi, paljon tuli palmuja, mutta ei oikeisiin paikkoihin. Pitää vaihtaa peliä, jos haluaa vielä jotain muuta pelata. Niinpä. Tää ei antanut yhtään voittoa. Ei mitään. Mitäs me sitten vielä pelataan? Mikä toi karttakeno oli? Mutta mulla on mieleen toi poppakiitos tässä. Aijaa. Siitä on muuten aikaa, kun tätä ollaan pelattu. Meinaatko näin kovalla panoksella vetää? Joo, joo. Niin, tässä oli kaksi paria ja S-pari. Kato. Hyvä homma. Tuplataan. Jes. Voitot talteen. Ihan mahdoton. Joo. No joo, ehkä noin. Kato. Hyvä. Kyllä me tietysti aina tuplataan. Ainahan me tuplataan. Oi, se olisi ollut ysi kans. Jaa. Nyt meni vaikeeksi. Mutta mä suoran veto ja sitten on kolme pataa ja... Otaks toi ainoa punainen tuolla? No toi oli kyllä nyt niin muu, että... No S kannattaa ottaa. Ja 7. En mä tiedä. Ehkä ei kannata. Saatko se vaan se S? Siinä oli pari. Oliko? Oli, ja nyt sä tois tullut se, jos mahtunut. No ei se olisi mahtunut tauluun. No, mä oon ihan yhtä huono posta tässä. 1. No joo, toi voi ollakin. Kato, ei ole. Ei mitään suoranvetoja. No ei siinä ole sitten mitään. No kokeillaan sitä nyt sitten. Tyhmä peli. Taas siinä on 4, 5, 6, 7, 8. Ei. Sitten tääkin vielä kosahtaa tästä. No niin, jes. Tonku olisi koittanut tuplata tappiin. Jaa. En mä osaa valita mitään. Semmonen oli se. Semmonen. Täyskäsi.